Moikka! Palapelivelokin jatkuu. Nyt on suurin piirtein 72 tuntia siitä, kun tätä on alettu tekemään. Ja, melko hyvässä vaiheessa jo ollaan. Näytetään nyt heti ensimmäisenä, että mikä täällä on sitten tilanne tällä hetkellä. Isäntä. Tuosta löytyy osa vielä paikkaansa varttuvista paloista. Laatikossa pikkasen ja tuolta pöydän päästä löytyy sitten loput. Ja sitten itse tämä palapeli, mikä on nyt tämmöisessä vaiheessa. Eli aika hyvältä jo alkaa vaikuttaa. Kyllä tässä niin kuin voi jo todeta, että kyllä tämä nyt varmaan valmistuu. Tuossa just äsken Timo sanoi, että jännä juttu, että ei ole kukaan vielä alkanut tekemään. Siinä on sellainen kaupunkikuva, eli niitä pilvenpiirtäjiä. Sitä ei ole vielä kukaan oikeastaan, tai kumpikaan, niin aloittanut yhtään. Onko sinulla joku tarkistus tekeillä? Jaha. Yksi pala löysi taas paikkansa. Niin aloitetaan nyt tämä vaikka siitä, että tämä rakennus tässä, niin sen Timo eilen illalla sai sitten lähes ulkoon valmiiksi, että kyllä sieltäkin vielä puuttuu muutamia paloja. Ja sitten mullahan oli tekeillä toi vapauden patsas, sen tilanne on nyt tällä hetkellä tollainen. On ollut kyllä todella haastavaa, että en olisi uskonut, että toi voi olla niin vaikea, mutta kyllä se vaan on ollut, että mä oon nyt sitten niinku tämän päivän, teille mä sitten sain kyllä alkuun, mutta tänään niinku se on nyt sitten vasta oikeastaan nyt kähtänyt eteenpäin. Ja seuraavaksi sitten niin meinasin, että mulla on nyt noin loput palaset tuohon vapauden patsaaseen niin kuin jo etittynä, niin ajattelin niitä sitten siihen laittaa paikoilleen. Katsotaan kuinka se onnistuu. No niin, mulla olisi nyt tässä näitä. Näitä on nyt 5 palasta. Kohtaa tuosta nyt sitten nämä on tällaiset on mukavia, kun niissä on ihan selkeä toi, niin mä tein sillä lailla, että mä just niinku laittelin nämä palaset. Mä en millään löytänyt tätä palasta muuta kuin, että joka ikisen tämän muotoisen palasen, niin otin tuosta kasasta ja aloin sitten niitä käymään läpitte. Kyllähän nämä nyt kun nämä löytyi, niin tänne sitten asettuu. Nyt tämä vapauden patsas olisi muuten, mutta tot palasta en ole löytänyt vielä mistään. Se on kyllä kerta kaikkiaan ihan hukassa. Mä kun näytin tätä palasta, että ei ole missään tämän paikkaa,
niin tuolla videon kommenteissa sitten, oliko AHJ, niin kommentoi, että se tulee sinne alareunaan. Ja, mä aloin sitten alareunastettiin paikkaa, niin kyllä tohon kohtaan se nyt sitten tuli. Mutta onko sulla se kansi nyt tässä? Tätä kannen kuvaa kun katso, niin kyllähän se tuolla sitten on, mutta aika hämärä kyllä on. Että suurennuslasilla kun katso, niin sitten sai selville, että siinä niin kuin jotain ihmisiä on, mitkä oli käsi pystyssä. Kyllä se sieltä sitten löytyi vihdoin ja viime. Timo on nyt tämän kuvan kimpussa ja se just totesi, että se on kyllä ihan toivoton tapaus. Kyllähän se vähän hankalalta näyttää tönö vieressäni. Mä nyt tänään on myös tätä rakennelmaa tästä näin tehnyt ja sitten tuossa meinasin seuraavaksi just tätä kuvaa niin kuin alkaa sitten jatkamaan se on melko hyvällä mallilla. Eikä sehän on tuolla yläkulmassa. AHJ myös kyseli, että koska tulee sapuskavideo. Katsotte tätä meidän ruokapöytää, niin ei tämä oikein siltä näytä, että tässä nyt mitään syömisiä harrastettaisiin, että dietillä ollaan. Katsotaan sitten, kun on palapeli saatu valmiiksi. Mä kysyin Timolta sen mielipidettä, että mikä näistä kuvista olisi sellainen, että niihin sitten viimeinen palanen laitetaan, että ainahan joku pala jää viimeiseksi. Ja Timo veikkasi, että se on tää silta täältä. Ja mä olin taas sitten sitä mieltä, että se olisi tähän. Vaikka me tätä palapeli ollaan näin ahkerasti tehty, niin kyllä me silti ollaan noi eläimet hoidettu, että ei tarvitse olla siitä kenenkään huolissaan. Eilen tyhjennettiin sieltä niitä pikkuvassun karsinoita ja tänään täytyy sitten säilörehua ottaa tuonne välivarastoon, että kyllä tässä töitäkin on tehty, ettei tämä ihan ole mennyt pelkäksi palapelin teoksi. Mutta kyllähän tämä tosi hyvin on nyt edistynyt, että palat vähenee hyvin, mutta Timo just sanoi, että vaikka palat vähenee, niin homma hidastuu. Kyllä ne haastavimmat kohdat on tähän nyt jäänyt viimeiseksi.